uudestaan. Eli moi kaikille! Tänään on uusi video ja tänään videona, mitä tänään videona on? Eli moi! Tänään on uusi video ja tänään videona on, että mä teen teille sellaisen jutun, että mä kerron teille mitä on mun parhaat biisit tai laulajat tai silleen niinku. Ja let's do that! Aloitetaan. Eli mun eka laulaja, mun paras laulaja. Mä kerron laulajista ja sit biiseistä, jos mä en tiedä sen laulajan nimeä, koska mä aina unohdan jotkut laulajien nimet. So, sorry. Mutta eka laulaja, mistä mä tykkään tytöistä, on Sunny. Mä tykkään sen yhdestä biisistä, kun se on silleen sä oot söpö. Okei, mä en osaa sit laulaa, mutta mä laulan teille tällä kerralla. Sä oot söpö, mut mulla ei oo aikaa mennä sunkaan leffaan tai edes ostaa karkkia. Sitten se vaan jatkuu eteenpäin. Juu, en aio laulaa sitä kokonaan biisiä, mut ihan sama. Mä tiedän, että mun ääni on niin huono. Niin, ja sitten mun paras laulaja on laulaja, eli tyttö. On Nicki Minaj, mutta mä en tykkää sen kaikista biisistä. Niinku, ne, jotka on niinku ihkuu ja kaikkea, niinku, ne, jotka vaan näyttää ihanalta ja kuulostaa ihanalta silleen, niin niistä mä tykkään, mutta mä en niinku tykkää liikaa siitä. Niinku, mut niin. Ja sitten Rihanna, mä kyllä ennen tykkäsin siitä, mutta niinku, ihan jees, niinku, ei siinä ole mitään vikaa. Mutta se joskus niinku, ällöttävää jossain videoissa niinku, sen biiseis niinku, koska jotkut biisit on silleen, että niinku, et se vaan alkaa itkettelee ja kaikkea jotain tällaista, ihan sama. Sitten, kerroinko mä? Joo, kerroin. Sitten mikä muuta? Mä en muista mitä muuta niinku, naisia muijat, mitä mä tiedän. Mutta nyt mä kerron jätkistä. Eli kaikki pojat, jotka on laulajia, niin kuin mistä mä tykkään, on Justin Bieber, mä tykkään sen biiseistä liikaa. Sitten Isaac Elliot, ihan jees, ei mitään pahaa. Sitten mä en muista ton biisen niinku nimi, ton pojan jätkän nimi, tai onks toi muijan, mä en tiedä. Mutta toi varmaan kaikki tietää sitä Watch Me Web, tai mitä, sanoinko mä sen oikein? Watch Me Well, joo, Watch Me Well. Ja sitten toisesta biisistä mä tykkään tosta, me tanssittiin tai ei tanssittu, mutta niinku, en voi kertoa kyllä siitä. Me tehtiin tätä mun kaverin kanssa ja se on Juju Own It. Ja sitten mulla on niin monta niinku laulajia kaikkea. Antituista en tykkää liikaa, mutta joskus kun mulla on tylsää, niin ei voi asialle mitään kuvaa kuunnella. Sitten toinen biisi on Send It To My Phone, tai silleen niinku, mä en osaa sanoa. Mä en tiedä sanoinko mä sen oikein, sori jos mä sanoin sitä väärin. Mutta niin, ne oli mun parhaat biisit. Ja jos teilläkin on parhaat biisit, niin kirjoittakaa alas kommentteina. Ja nähdään ensi videona. Ja tilatkaa kanavaa. Toivon, että tästä kanavasta tulee aika liikaa seuraajia ja kaikkea niinku, varmaan niinku 2 kuukaudesta, mä en tiedä. Tai 3 kuukaudessa mä sain 20 niinku. Mut ei se ole liikaa. Mut tilatkaa kanavaa. Toivon, että tästä tulee niinku 50 tai 100 tai 200. Mä oikeesti toivon teiltä, että te tilaatte kanavaa ja peukut ylös. Ja jos teillä on jotain muuta videoita ehdottaa mulle, niin kirjoittakaa alas kommenteina ja nähdään ensi video. Moikka!